Etkö sinä minua? Minne sä menet? Nukkumaan, kultaseni. Minne? Oma haneeseeni tietysti. Hyvää yötä, kultaseni. Saanko istua? Tohtori on hyvä. Niin, yksi. Niin pohjattoman yksi. Minä oudun dauna. Minä hopplöshet ikään första liivetä minä. Niin.
Leena, se sun tiistä pöliinä se voida. Sen vesi ja tali ja tavir. Onks vaikka lindit. Osti liiva niida. Liida suus on johon riidit. Mä tiedän. Piina ja tietysti siellä vain vakda. Skulle ta liiva tavas. Rettiissä siellä vien. Skaa johon riidit.